No niin, se meni ihan mukavasti. Täällä vasaraaseen saa naputeltua mukavasti paikoilleen. Ja sitten kun toi on tossa lepäämässä toi pyörä, niin se ei niinku liiku niin paljon, niin se saa oikeaan asentoon. Tässä on mukava, kun tässä ottaa tähän kiinni ja tossa on niinku se raja, että mistä se ei mene enää yli, niin sit saa niinku mukavasti tukea tohon. Tää oli selvästi helpoin kerta, kun toi meni sisään. Joo, eli kun tässä on, no ensinnäkin kannattaa olla jotain pahvia alla, että kun ne tippuu, niin ne ei mene suoraan tuonne hiekkaan kerää kaikkea paskaa. Mutta joo, laittu niinku teipillä tän tänne, että tää ei tipu, niin se helpotti huomattavasti tätä hommaa. Joo, isoimmat lätäköt ei ole lähtenyt, mutta kyllä siellä on varmaan kuivaa. Taneli pyörä on vähän paremmassa kunnossa, niin nyt pääsee näkemään. Tässä oli niin toi oli tosta. Ei se niin pahasti kuin se kamera on, mutta joo. Mut siis niinku kato, mun mielestä nää niinku tulee tosi öljyiseksi. Mä kuivasin sen viime ajan jälkeen. Niin. Joo, se öljy varmaan valuu läpi, että siellä on vähän kulunut nuo tiivisteet. Mutta Joo, nyt lähdetään sitten niinku Erkylään ajaa ja annellaan niinku ihan hyvä ajoasuste. Joo, mä oon miettinyt näitä pipsejä, että saisi enemmän aeroa pidemmän aikaa, että vois niinku kokeilla. Nyt unohtu shortsit, niin tää tuntuu ihan kauhealta. Toivottavasti ei tuu poliiseja vastaan, niin pidättää on varmaan saman tien. Joo, eli nyt mä lähden vetämään niinku ihan tosissaan meille Erkylässä. Se on se niinku parhaan mahdollisen lenkin, mitä niinku Erkylästä pystyy vetämään. Että varmaan sellainen joku 40 kilsaa tullaan vetämään rundiin. Niin tällaista ei Janne aikaisemmin nähnyt. Joo, eli siis nopeet etenemistä, helppoa trailia ja ei yhtäkään väärää käännöstä. Tosin nyt mä en tiedä, mikä se reitti on, niin jos Topi tekee jonkun väärän käännöksen, niin mä en välttämättä niin saa ikinä tietää siitä. Sitten vaan tulee ilmoitus, että tänne pitikin tulla. No, tässä on muutama sellainen hyvä bonus, mitä Janne ei ole varmaan vetänyt, mutta joo. Nyt tulee ole aika nautintaa kyllä. Kyllä. Joo, eli tää on heti parkkiksen jälkeen vasemmalle. Niin kuin pieni lämmittely. Joo, täytyy sanoa nyt, kun noihin 150 polkimiin on niinku tottunut vähän. Kyllä nyt vieläkin varoa enemmän kuin on tarpeen, kun on lihasmuistuvaa niin 165 vieläkin pikkasen taustalla. Kyllä niinku tulee semmosia kivikoita, että pystyy vaan polkee, missä normaalisti se ei vaan onnistuisi. Niin kyllä mä niinku mieluummin otan nämä lyhyemmät polkimet, kun sitten niinku paremmat jarrut ja paremman jouston ja mitä muuta hiilikuituvanteet. Kyllä nämä niinku tekee ajamisesta nautinnollisempaa. Joo, eli tää menee tosta käsipuitten mäki tämän jälkeen. Alkaa se alue sitten tuon suon taustakulma ja sit sieltä varmaan asfalttiin takaisin sitten toi Erkylä MTP-reitti jossain muodossa. Joo, kyllä itse asiassa on ihan hyvän tuntuiset nämä pelkät pipsit, mutta jotenkin vaan tuntuu niin älyttömän pajaa niin kuin alushousuissa. Sata mutkaa. Kyllä.
iso lätäkö. Tää on niinku toinen päivä aurinkoa sateiden jälkeen. Tästä tulee joku uusi linja. Huonosti meni se eka, mutta kai ei saanut taitettua siihen. Tämmöisissä flättimutkissa, missä ei ole mitään pyörän käsittelyä, niin aina niinku ulompi polii alas. No, tää oli kyllä ihan hauska polku. Tuommoista ei ole tosi helppoa pikkukäännöstä. Tai se on just hyvä lämmittely. Eli peura suora. Väärä linja. Sitten on tuo vuosi. Uustii. Saa tommosia edestakas käännöksiä tähän koko ajan. Kyllä tästä aika kovaa pääsis, jos tietäis linjat. Yeah. Kuva. Niin, niin nyt kun mennään tuohon happoreidelle, niin siinä on heti alusta sen niinku ensimmäisen vasemmalle kääntyvän alamäen jälkeen niin ihan pieniä kaarteita, niin jokaiseen mutkaan laitettu niin kuin pieni tollanen puukarahka estämään, ettei niin yhtään voi leikata linjoja. Joo. Mun mielestä se menee ihan överin, mutta niitä on niin kuin joka vitun mutka. Joo, aika turhaa toiminta. Ja näitä nyt ei muutenkaan leikkaisi, niin ihan turhi. Sekin on ihan turha, tuotakaan ei niinku pysty, tai ei oo mitään järkeä leikata tuota mutkaa. Siinä. Joo, tää on tosiaan happoreisi. Tää ei oo tuettu pitkään aikaa.
yleensä ajanut tuon kauimmaisen. Tässä kutsipätkä. Joo, tuon mä halusinkin skippaa, että ihan hyvä. Se ei ole niin kiva pätkä ajaa. Joo, no siis mä nyt ajattelin, että mä niinku vedetään ainoastaan kaikki niinku nopeet. Joo. Vältetään niinku, jos on yksittäisiäkin sellaisia kivikkorykkyjä, niin kaikki kierretään. No joo. Ehkä se happoreiden se nousupätkä, niin se on vähän siinä kintaalla, mutta se me nyt vedetään muuten. Ai mikä nousupätkä? No se. Ei happoreisi, kun siis se kasikin on loppuosa, kun lähdetään nousemaan siihen baanaperille. Niin. Joo. Pelkkään täällä se nopeeta mutkittelee. 9 kiloa tultu, 20% mennyt. Tää pystyy kuivalla ajaa niin järjyttävän kovaa. Tää ei oo enää niinku kivaa. Ja sit tää käännökset tulee niin helvetin nopeasti. Aika hiljainen vauhti. Siihenkin laitettu jotain paskaa eteen. Tää on paha mutka. Olen tästä taas seisalta. Näyttää siistiltä, toi aurinko paistaa näin pikkumäntyihin. Ylempi linja. Ajattelin, että tuli ottais tuon alemman. Joo, ei pysy toi vaihtaja nappula paikoillaan. Aiheuttaa välillä ongelmia vaihteen vaihdossa. Eli skipattiin toi hiekkaparkkis kääntöpaikka. Muista, onks mä tätä ikinä ajanut pyörällä. Vittu, vaihtaja ei pysy saatana paikoilla. Pystyt vaihtamaan vaihteita. Tuosta ennen
päässyt ihan hyvin siitä olis koukannut mukulahaiveilla ja tullut tosta niinku harjun yli, mutta nyt se on niinku runkattu tällä motokoneella kokonaan. Tää on vähän tällainen ylimääräinen koukku. Joo. Tiiä, et mulla on niinku houkutus oikoo ne mutkat, mut nyt me ajetaan mutkat ihan reittiä. Mutta vaikea mutki. On kyllä hieno reitti. Mä en muista, olisiko tota ajanut ikään. Ei vaan. Sitten olla tänään mä painoin eteen, että se on taidettu. Olisiko tää vähän auennu? En tiedä. Ei kai tässä nyt voi olla. Akku on samankokoinen. Moottori on sama. Niin. Siis sä ajoit. Sulla meni 50% 40 kilsaa tolla. 50-60% meni 45 kilsaa. Eli siis sulla jäi 40-50 vai? Juuri näin. Joo. Joo, no radoni on kyllä osoittanut sit rangein ylivertaisuutensa, vaikka pitäis olla kaikki samaa. Et jännä homma. Joo, no se oli hyvä, että oli kans sähkäriä mukana, niin nyt se kyllä pysyy siinä ihan hyvin.
Siellä täytyy laittaa yksi reboundia lisää. Laitoin kaksi alas, niin lähti toi keula ilmaan se. Siinä tuota tokan laskulla tosta lukko EK:sta. Se on just se reboundi on liian alhainen, niin jos on semmonen käännös, missä se niinku laskee sen mutkan jälkeen, niin sit se jää se keula niinku vaan ilmaan, et se ei myötäile sitä maata. Kive niinku yläpuolelle. Sit se kerkee taittaa. Tää on taukotiellä. Hypätä kunnolla ja polkee kunnon vauhdit. Joo. Joo, siihen saisi kyllä kuinka paljon vauhtia. Kallion yli pätkä ihan skouttityylisesti ja mä näytän sen kaatuneen puun siinä. Joo.
on Moto XM. Ikinä ajanutkaan täältä. Aika siistis kunnos motorata. Sitten ensi kaudella, kun lopetetaan tää sähköpyöräily ja otetaan surronit, niin sit voidaan tulla tänne näin. No mä luulen, että surronit on vähän niinku ali mitotettui tähän rataan, että tarvii vähän sitä isompaa peliä. Joo, mut sit surroneilla on kiva painaa näitä maastopyöräilyjä. Niin, joo, no näin. Tasan 40 kilsaa pelkkää priimaa. Oliko hyvä? No se oli priimaa tohon loppuun asti. Että se oli viimeinen oli kyllä vähän puskanen, mutta sekin olisi hyvä, jos se olisi siivottu. Niin. Joo, mutta siinä oli käytännössä vaihtoehto, että olisi pitänyt painaa tietä pitkin, mutta se nyt tien voittaa. Joo. Joo, no se oli semmoinen primeri, se oli ehkä vähän tommonen alternatiivi primeri, ettei ollut sitä perusreittiä, mitä vedetään.